Kekkäläinen, numero 3, Maalan Entti, numero 6, Myttinen Pili, numero 8, Jokinen Joona, numero 12, Riitta Leevi, numero 15, Tänäli Akseli, numero 20, Korki Niilo, numero 23, Toropan Jaakko, numero 31, Kaarala Ville-Veikko, numero 41, Härkänen Ville, numero 45, Virtanen Matias, numero 49, Väre Janne, numero 52, Silma Juho, numero 64, Salonen Miro, kappeli, numero 75, Laine Eero, numero 89, Rautianen Lauri, numero 97, Majamaa Eetu. Vastuvalmentaja Rautianen Mikko, valmentaja Laine Ville, huoltaja Silma Jarno, ääri Luvi, johtaja Väre Anna. Hyvä kuulijat! Ja kotijoukkueella SV Heinola oranssi, maalivahti numero 1 Matuski Joon, kenttäpelaaja numero 5 Mainio Sasu, numero 9 Alava Johannes, numero 18 Nikolai Rikku, numero 20 Ylitalonen Pelki, numero 24 27 kapteeni Saari Roope, numero 21 Sirmala Elmeri, numero 71 Makkonen Paano, numero 75 Kuostanen Ken, numero 76 Rangi Lauri, numero 77 Järvinen Oliver, numero 81 Pykälisten Markus, numero 83 Turminen Onni, numero 87 Suutari Samuel. Joukkue vastuuvalmentaja Eero Janne, joukkuejohtaja Ylitalonen Jari. Ja tänään tuomareina Aleen Kustimo ja Kai Enkelman. Tervetuloa. Thank you.
tekijä kolme numero 7 ajamaan Eetu syöttäjä numero 41 lähtenee viimeisessä kolme johtoon ajassa 1:59 vastaatte Heinolan Oranssin tasoitusmaalin 1-1. Maalintekijä numero 24, Vexenderä Henri ja pyyhkäistä 29, Sirola Emeli. Yeah.
I
Ajassa 10.17.3. Vahvinen. Jäähy numero 8.9. Rautiainen. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Come on!
ajassa 6.4. KVM kavennut maali 4-3. Maalintekijä numero 31, Kaarala Ville-Veikko. Ja syöttö numero 64, Salonen Viro. Thank you.
asiaa. Hey, go!
Yeah.
Go!
8, KV, Kavennu. Maali 7, 5, Maali ja 2, 3, Jaakko, Syöttöön, 5, Korkanen, Mati. Come on.
ajasta 14.83 aikaisen. Ja ajassa 54.48 Lasten SP oranssi 8. Maalintekijä numero 75 Vuosinen Ken ja syöttäjä numero 9 Alas Johannes. Samassa ajassa KV numero 31 Karla Ville Veikko 2.10 minuuttia syy epäurheilijamainen käytös. Thank you.
8-5 KV. Kiitoksia.